Söfken tämmönen kappale koneessa. Kyllä, kappale ja ihio ja rustukin taas kone pois hetkeksi. Noin. Se pystyy katsomaan kappaleet eri puolelle, eli siinä on tota... Eli näytös muoto. Koettakö se päälle. Ja noin. Pikkusen käännetään. Seuraava vaihe. Etsi piirteet. Mennään hakee kiikarilla piirrettä. Laitetaan nyt vaan kaksi teipossia. Ja ja tää löytää tällaiset täältä toivotuspohja tuon, jos lähetään koleista. Koleistus on sitä, että sanotaan, että haluaisimme koleistaa rouhi ja viimeistä meistäkseni käsittääkseni. Tuosta näkyy toivotuspohja, niin se on tää pohja tuon tuolta. Se sieltä. Noin. Sitten kella tällaiselle tiraralle. Eli jos katsotaan, mitä sä oot tehnyt simuloimaan. Sajaa minulle tota... ihan kivasti. Se viimeistelee kulastulla. No. Mutta ajatellaan tehdä sama asia. Molemmat. Tuon sammuksiin. Mutta toi tuossa. Laskee ratoja. Täällä on jo 12 rata tulossa. 15 eri vaihtoehtoja päivittää aihiota. Ja jos katsotaan, mitä hän on nyt tehnyt, niin alusta lähtien niin estäks rouhiparallaan kausapolit. Rouhiin viimeistelee ja sitten lähtee tämän seuraavaan kertaa rouhi auki. Noin. Rouhi sitten kivasti alhaat ylöspäin auki. Sitten tulee työkalun vaihto. Viimeistelee pohjatessas tuosta. Sitten tästä pohjan. Ja avaa samalla tota väli. Ja tota, viimeistelee päällystä näin. Ja reijän tonne. Ja nyt ulko. Reunat laskee alaspäin. Ollaankin minä koneesta, mutta kaikki se näkee tässä. Teet muuten hyvin, mutta nämä kaksi tappia on vetänyt. Vihreät ok, sininen on koneesta. Mennään tänne päin, jos katsotaan tässä historiapuolustavasta osannuksi. Onko mua rennäköntä päällä, niin toi, jos toi tappi, toi tappi, toi. Siis tossa. Tossa onko mulla tämä? Täällä jossa on. Vieräs noin. Kolme yhdeleitäks. Tälle puolelle. Eli profiling operation. Ja
kysyy, miten päin mennään. Sama alakasia, ei oliko se sama alakasia, 12. Ja menoksi, mutta toi ajettu. Sitten jos katso täällä, ton, saattaa profiilin. Ja vastaavasti toi tossa. Jos mennään katsoo, haetaan tää viimeiset lastut, niin noa, työkalu on vähän nyt väärän pituinen. Verrataan toi on vielä tuo tajamatti, mut muuten noin. Se oli kesken. Katsotaan, onko työkalupituus ihan näin päin mennessä. Joo, nyt on kaikki ajettu. Paitsi tuon viiste. Jos haluaa ajaa viisteen, tuon tossa, niin katsotaan, mikä se on. Sinne Sanford. Sanford Operation. Tooling olisi, esimerkiksi tuommoinen ja menoksi, niin se tekee tähän rala, joka on siis tuolla. Sanford Mill Operation menee tästä kohtaa, näkyy plus esimerkiksi sinun luonnilla. Olisi vähän vauhtia tuolla vielä tuolla. Tuossa kiinni. Tuossa kohtaa suurin piirtein tulee toi piste ajo.